toi meidän baari. Nyt se alkaa kova. Miten teillä menee? Aivan hyvä. Aivan. En mä tiedä, kyllä mä luulen kun se välkkyy. Kaikki tää kuuluu siihen. Treenit alussa. Treenit alussa. Kaikki on vielä hyvin ainakin. Kaikki on hyvin. Ainakin vielä. Mä voin kokeilla näitä päähän. Vähän ehkä editoimaan nyt. Ei vittu. Miltä näyttää? Ei oo paha. Onko kenelläkään peiliä, että mä voisin peilailla? Siellä on porukka radan katselussa. Sane. Erittäin hauskaa iltapäivää Saanahonen. Täällä hauskat kotivideot ovat valmiina ottamaan sinusta hauskan pätkän. Äsken oli pätkiä taas. Ja kun on liukkaampia kohtia, niin ei voi jäädä selkä pystyyn ja toivoa. Vaan pitää olla rohkea ja runtata sinne polvet sisään ja pakarat tiukaksi ja edestä. Mä olen valmis, oletko sä? Mä olen erittäin valmis. Noniin. Let's rock. Millainen päivä sulla huomenna? Mitä sit jos perjantaina on radalla taas? Vaikka lauantai huudan rauhassa. Onpa sunnuntain hämä vakavana. Tää ei toistu enää koskaan, toistu enää. Just joo. Aloin sekoilee jotain 13V. Nyt mä oon täällä enkä pois mee. Etukäteen anteeksi bosselt. Se on aste ja ADHD. Hei, älä vaivaudu vietelee. Tarjoas. Oho. Liukusta on. Alright. Lore. Nyt sinä kyllä vähän painaa silleen, tiedätkö, nenää. No iso. Niin onkin nää. Tai tuollaiset niinku korkeat tai tuollaiset niinku paksu. Mitä? Näillä ei saa hoppia. Vitsiä, piti vielä laskea ulos. Voiko me nyt laittaa YouTubeen? Ei näillä nähnyt mitään, kun nää meni näin. Niin siinä on niin pieni se, mistä sä voit nähdä. Niin jo. Vitsi, mie ei halua jo sen minun pokin kypärä. Hätäis ketään ota. Et halua. No. Et se sitä kauan auki. Miksen? Joku varas pieni. Et niin joku Toivonen. Joku Toivonen. Ai jaa. Häh?
Mutta mitä sanoo Petri? Mitä sanoo Petri päivästä? Varo kamera. Joonas. Vedä semmonen muotinäytös tossa, hei, please. Jaaka. Oi. Hyvä, että mulla menee toisaalta suojarajat. Onko täällä lämmin? Onko meillä lämmin? Onko meillä kivaa? On meillä mukavaa. Onko täällä sun lippu? Oh. Oh no.